Joo. Joo, se on Veeti Rainmakerilta, moro. Mitä? Minkälainen työtilanne sulla on? Tärkeä asia ehkä tässä myyntityöstä, mitä itselle saa, niin pakko sanoa, että raha on yksi tärkeimmistä ollut aina tässä hommassa. Niin sen myyntialalla ehkä jopa kuuluukin olla, että tämä on tavoitteellista hommaa ja tässä pitää olla se joku tavoite, mihin tähtää. Itse semmoisen 2-3 kertaa vuodessa tavoitetaso, että pääsisi johonkin reissun päälle. Tavoitteet tässä työssä on tärkeät sen takia, että tämä työero on siinä mielessä monista muista, että sä itse päätät tässä oman palkkas käytännössä. Ja tätä työtä ei mun mielestä voi tehdä sillä periaatteella, että töissä on pakko käydä, vaan tässä pitää asettaa itselle tavoite, mihin tähtää. No totta kai ei se raha niin kuin ikinä se tärkein asia mulle ollut, se on ollut yksi tärkeimmistä, mutta kyllä mä niin kuin viihdyn työssä ja tykkään tästä niin kuin ensinnäkin ihmisten kanssa työskentelystä. Myyntityö kaiken puolin niin on erittäin haastavaa työtä, se on fakta, mutta tosi palkitsevaa ja se on vetänyt mua itseä tähän hommaan.